suoraan WC:stä kamera eteen. Heo. Se on Lakko tässä, terve. Näin me tehdään tällä kanavalla. Jälleen kamera edessä höpöttelemässä teille syvällisiä ajatuksia. Ja päällimmäinen ajatus, mitä mulla on tällä hetkellä, niin mua jännittää. Mua jännittää oikeasti tosi paljon. Suoraan sanottuna jopa pelottaa hiukan. Syy on oikeastaan siinä, mitä tekin jo luitte videon otsikosta. Tämä juttu, mitä me nyt tehdään, niin tää on kyllä varmaan niinku kuumottavinta, mitä mä oon ikinä tehnyt mun Tube-kanavalla. Me tehdään tää koko projekti Veikkauksen kanssa yhteistyössä, niinku tää video. Veikkaus niinku järkkää tää koko homman, tän niinku mun haaveen, minkä mä oon aina halunnut toteuttaa. Nimittäin päästä MM-kisoihin hyppäämään mäkeen. Tää mäkihyppy huuma, niin tää on ollut oikeastaan pienestä asti. Ja on niinku edelleen. Mun on pakko kertoa oikeesti vähän taustoja tästä tarinasta, miten tähän päädyttiin. Koska siis tämähän oli mun oma idea. Me piettiin palaveria ja vähän mietittiin, että mitä mä haluaisin tehdä. Ja mä heitin ihan läpällä siinä, että mä voisin hypätä mäkeä taas. Ihan vaan kokeilla, että miten se sujuu. Koska siitä on kuitenkin niinku 6 vuotta, kun mä oon viimeksi hypännyt. Ja sitten niinku seuraavana päivänä tuleekin soitto, että hei, mitäs noin MM-kisat, haluatko sä lähteä MM-kisoihin? Niin, tätä mäkin, niinku, tätä mä yritän sanoa, tää tuntuu niin uskomattomalta. Tää on niinku tosi vaikea uskoa, että tää sillai tapahtui niin hetkessä. Silloin elettiin vielä tammikuun loppua, viimeisiä päiviä tammikuusta, mut sitten nämä Lahden MM-kisat, ne sijoittuu sinne niinku helmi-maaliskuun vaihteeseen. Ja kun tää niin päätös tuli, mä sanoin, että totta kai mä haluun sinne MM-kisoihin, niin sit mä tajusin, että mulla on oikeesti kuukausi aikaa reenata. Vaan kuukaus. Ja kyllä tämmönen mies, joka istuu päivät pitkät koneella, niin kyllä se rappeutuu ihan kivasti tälleen 6 vuoden aikana. Pakko vielä selventää sen verran, että ihan kisan astihan mulla ei riitä tarpeet. Mulla ei riitä mitkään niinku lisenssit eikä muut. Mä en niinku kilpailu mene, mutta mä pääsen itse siihen MM-kisa-fiilikseen, koska mä oon koehyppäjänä siellä. Koehyppäjä on siis tämmönen, joka niinku varmistaa ennen kisaa niinku mäen turvallisuuden, että siitä on turvallista hypätä, että kisa voi alkaa kautta jatkua. Ja minä oon saanut semmosen rooli. Se on tärkeä rooli ja se on mulle iso juttu. Todella iso juttu. Lakkopoika MM-kisoihin. Yes! Mä en oo koskaan sillä lailla kertonut mitenkään tarkemmin tästä mun mäkihyppu-urasta. Mä oon vaan maininnut muutamassa videossa, että mä oon harrastanut mäkihyppyä about 10 vuotta. Ja that's it. Mut mä en oo ikinä avannut, joten tässä videossa mä avaan sitä nyt hieman. Elikkä mäkihyppy-buumi alkoi mulla oikeastaan 3 vuoden ikäisenä. Mä olin 3- tai 4-vuotias. Me katsottiin porukoiden kanssa tosi paljon mäkihyppyä TV:stä ja se niinku innosti mua. Semmosta 3-4-vuotiaista tappia. Ja se alkoi sillä, että mä aloin hyppimään sohvan reunalta sinne patjoille. Ihan vaan siitä vaan suoraan mahalle. Hai vähän sitä fiilistä. Sitä mäkihyppifiilistä, miltä se tuntuu lentää. Mutta ennen niitä ihan pienimpiä hyppyrimäkiä, totta kai niinku pihalle kasattiin lumikinosta ja rakennettiin siihen pikku hyppyri. Ja hypittiin hiihtosuksilla ja katkottiin niitä sitten. Ja sitten mä aloitin Kaipolassa, joka on siis Jämsän kupeessa sellainen pieni kylä. Siellä oli Kaipolan hyppyrimäet. Niin siellä mä aloittelin sitten. Taisi olla 7-vuotias. Siellä hyppäsin ekan kerran, laitoi mäkisukset jalkaa ensimmäistä kertaa ja hyppäsin. Se oli semmonen muutaman metrin mäki, että siitä pystyi hyppää semmoset about maksimissaan 5 metriä. Mut mäki kun mäki. Kyllähän siitä aina kun ilmaan pääsen, niin saa aina plussaa pikkupojalle. Siitä niitä hyppyjä sitten alkoi kertymään koko ajan, niin kun mentiin isompaan mäkeä. Sitten 9-vuotena mä voitin junnuja Suomen mestaruuden mäkihypyssä. Jotenkin niin, niin nuorena ehkä ei niin tajunnutkaan sitä vielä. Mut sitten tälleen tän ikäisenä sitä tajua, että okei, se oli oikeesti ihan siisti temppu. Vau, wow. Hyvä minä. Ja muutenkin junnuvuosina suunta oli oikeesti ylöspäin ja sitä menestystä tuli. Et sitten mä sain 12-vuotiaana Suomen mestaruus hopeeta. Suomen mestaruus hopeen jälkeen oikeastaan kun kaivas semmosia vähän isompia mäkiä. Niin sitten me vaihdettiin seuraa, me mentiin Jyväskylän hiihtoseuraa. Siellä oli isommat mäet, hypittiin niistä sitten harjoiteltiin. Ja sitten 15-vuotiaanakin vielä mä oisin ollut Suomen mestaruuskisoissa 5., mutta mut diskattiin. Jep, säännöt oli tiukat. Mun oikean suksen side oli 0,5 senttiä liian takana kuin mitä olisi saanut olla. Mutta sitä aina voi kertoa näin, että oisin ollut 5. En 5., vaikka mut diskattiin. Se on aina parempi ajatella sillä positiivisen kautta. Eiks se? Mut sitten, koska toi mäkihyppykin on niin niinku tekniikkalaji, ja siinä on monta sataa tekijää, mitkä vaikuttaa siihen hyppyyn. Mulle merkittävin semmonen niinku droppi, alamäki, mistä se johtuu, niin pituuskasvu. Tuli murrosikä, tuli pituuskasvu, ja kaikki niinku kehonhallinta, kaikki tää motoriikka meni aivan sekaisin. Keho kasvaa niin nopeasti, eikä pysty itse hallitsemaan enää. Mennään vaan sillä bowless dance. Et niinkin pieni tekijä, kun pituuskasvu sekoitti oikeastaan koko pakan. Et kaikki niinku tekniikka meni uusiksi, harjoitusmenetelmät meni uusiksi. Ja sitten tapahtui toinen semmonen aika
mullistava asia sillain huonoon suuntaan, niin oli se, että mä kaaduin tosi pahasti yhden kerran. Oli kilpailutilanne, ensimmäinen hyppy. Mä en ole varmaan, onks mä selittänyt tätä kertaakaan aikaisemmin videolla, mutta siis, että kaikki meni hyvin siinä hypyssä siihen asti, kunnes se ponnisti ilmaa. Silloin oli jotenkin tosi ailahtelevat olosuhteet ja mulle osui semmonen tosi outo tuulirako, joka sitten aiheutti sen, että kun mä uhkarohkeasti lähdin vaan hyppäämään täysillä, niin tuuli nappasi mun vasemman suksen mun alta pois, joka tarkoitti siis sitä, että kuvitellaan, että mä lennän, tuuli nappaa suksen ja siitä vasen olkapää eellä siihen niinku kumpareeseen. Ja kun miettii, että korkeutta on se muutama metri ja vauhtiakin on se niinku 90 kilometriä tunnissa, kun sä tärähät siihen kumpuun, niin paikkoihin sattuu. Ja mä jouduin siitä sairaalahoitoon pariksi päiväksi. Mulla meni silloin taju. Mulla tuli keuhkovaurioita, mulla tuli murtumia lapaluuhun, mulla tuli 4 tikkiä tähän silmäkulmaan. Ainoat varusteet, mitkä mulla säilyi ehjänä, oli hanskat. Sinne meni, eikä ole ihan halpa harrastus tuo. Et pelkät suksetkin maksaa nykyään joku tonni. Niin no totta kai pukukin säilyi ehjänä, mutta sitten ne joutui sairaalassa leikkaamaan se mun niinku päältä pois. Koska ei ne voinut mua alkaa taittelemaan sitä puvusta, koska ei voi tietää, mitä mulla oli käynyt. Se oli niinku tosi outo tilanne. Se tuntui siitä, kun olisi herännyt unesta. Mä heräsin sieltä Mäkimontun pohjalta, pieni verilammikko siinä mun naamaessa, ja mä ajattelin sillä, että okei, mitäs nyt tapahtuu? Se oli tosi hämmentävää. Mulla ei mitään muistikuvia siitä itse kaatumisesta, onneksi. Mut silti se, niinku, se kaatuminen jäi tonne takaraivoon. Et joka kerta, kun sitä hyppäs, niin sitä tavallaan ajatteli myös sitä kaatumista. Se oli kans toinen asia, minkä takia se oli jotenkin henkisesti raskasta. Tää kaikki, et enää ei menestynytkään. Sitten oli tämmönen kaatuminen. Ja sitten on näitä hiuksia, jotka ei pysy tuolla. Hyvä, pysy siellä. Ja sitten kun mä olin 17, mä olin pari vuotta kamppailun niin kuin näiden ongelmien kanssa ja yrittänyt väkisin tehdä asialle jotain. Hyppy ei kulkenut, menestystä ei tullut ja se, niin kuin, se vie mieltä niin kuin maahan. Koska siis tavoitehan oli korkealla. Tavoite oli päästä A-maajoukkueeseen kiertämään maailmankappia. Ja sit kun ei oikeesti, mulla ei riittänyt kärsivällisyys. Mä lopetin 17 vuoden ikäisenä. Nyt mä oon 23. Siitä on 6 vuotta aikaa, kun mä oon viimeksi hypännyt tai tehnyt mitään mäkihyppyyn liittyviä reenejä. Ja nyt mä tärätän sinne MM-kisoihin. Tää on todella hyvä esimerkki siitä, että minkä takia on hyvä, että on yhteistyökumppaneita. Yhteistyökumppanit mahdollistaa tosi paljon näitä siistejä asioita. Esim. Nyt Veikkaus. Kiitos Veikkaus, että pystytte oikeesti järkkäämään ja toteuttamaan tää mun haave. Ja eihän Veikkaus niinku pelkästään tue mua tässä hommassa. Et jos sä harrastat jotain urheilulajia, jos sä oot jossain urheiluseurassa, niin Veikkaus todennäköisesti tukee myös teitä, teidän toimintaa siellä seurassa. Et kyllä niinku vaikka mäkin olen urheiluseuroissa monta vuotta, ja nyt mä oon niinku vasta tajunnut, että sillä Veikkaus on tukenut myös meidän seuraa silloin junnuna. Et niinku on mahdollistanut hyppytornin rakentamista sun muita. Et iso osa Veikkauksen tuotoista menee tämmöiseen urheiluseurojen tukemiseen ja nuorien tukemiseen ylipäätänsä. On mahdollisuuksia enemmän liikkua, harrastaa urheilua. Ja mä haluan luoda kuitenkin siistejä videoita, tehdä mahdollisimman isoja juttuja, mitä vaan pystyy. Ja tää todellakin on iso. Tää ei varmaan teille niin iso juttu, mutta tää on mulle. Mulle erityisen iso juttu. Nää on semmosia juttuja nää yhteistyövideot, että mä haluan olla todella avoin teille näistä. Et kyllä te niinku ansaitte tietää, että miksi mä teen näitä yhteistyövideoita. Toivon mukaan te myös arvostatte tätä mun avoimuutta näistä. Et semmoset 10 vuotta tuli mäkihyppyä harrastettua ihan niinku Suomen mestaruustasolla. Se jäi. Mut se on edelleen ollut semmonen mun isoin harrastus. Edes tää tubettaminen ei yllä sille tasolle, koska mä oon tehnyt videoita vasta niinku 7 vuotta. Et periaatteessa mäkihyppy on edelleen ollut se mun elämäni isoin harrastus. Et totta kai mä oon harrastanut myös jalkapalloa, sitäkin 9 vuotta, yleisurheilua harrastin 2 vuotta. Mut ne oli vaan semmosia niinku sijaisharrastuksia periaatteessa, että se niinku, miten sanois, edisti yleiskuntoa mäkihyppyä varten. Ja mitä siihen reenaamiseen tulee nyt, niin kuukaus mulla on ollut aikaa. Ja tässä on nyt semmonen 3 viikkoa reenattu. Jotenkin sillä on jopa kaivannut mäkihyppyreeniä elämään. Jotenkin tuntui vapauttavalta. Totta kai kuolemalta myös treenin jälkeen, koska siis pari päivää me niinku jalat oli jumissa. Sitä se teettää, kun ei liiku paljon ja sitten kun vetää tommosen rääkkireenin siihen päälle, niin menee kaikki lihakset jumiin, ihan kaikki. Sitten kävellään kuin mikäkin mannekiini täällä. Et nyt tässä niinku 3 viikon aikana mä oon käynyt tosi paljon lenkeillä, tehnyt loikkareenejä, tämmösiä periaatteessa kuivaharjoitteluja. Et niinku lihakset ja keho valmistautuu oikeastaan siihen itse hyppyyn. Vähän kans näki, että pystyykö keho oikeasti siihen enää. Ja varsinkin räjähtävyyttä mä oon harjoittanut nyt tosi paljon. Elikkä lihaksien nopeutta. Koska siinä ponnistusvaiheessa pitää olla aika nopea. Vauhtia on se 90 kilsaa tunnissa. Riippuu toki mäestä, mutta jos on kyseessä iso mäki, siinä on se 90 kilsaa tunnissa ja sun pitää ponnistaa. Ja ponnistusvaihe on periaatteessa kaikista tärkein itse hypyssä. Ehkä se nimikin tulee siitä mäkihyppy.
siitä oikeasti hypätään, ei lennetä. Se ei ole mäkilento. Itse hyppy tapahtuu 23. päivä tätä kuuta, mutta sitä ennen mun pitäisi ehtiä vielä oikeasti hyppäämään jostain. En mä voi mennä suoraan sinne Lahden MM-kisoihin sillä, että morjesta pöytää, meikäläinen on lakko, mä hyppään tästä nyt jos sopii. Muutama päivä aikaa on, jännitys on vallaton. Tää on kuumottavin juttu mitä mä oon tehnyt. 6 vuoden jälkeen meikäläinen palaa Mäkitorniin ja mä otan teidät mukaan. Tästä tulee niin siistiä. Ja osalla teistä on myös mahdollisuus lähteä mun messiin sinne Lahden MM-kisoihin. Koska Veikkauksen sivuilla on kilpailu yli 18-vuotiaille. Ja mä jätän linkin tonne alas tai sit se lukee tässä myöskin. Sieltä voi tosiaan voittaa lippuja Lahden MM-kisoihin. Pitäkää mulla peukkuja, että mä selviän ensinnäkin hengissä. Mä oikeesti kuumattaa hieman. No mut se vaan johtuu siitä, että ei oo 6 vuoteen hypännyt. Se on pakko johtua siitä. Seuraavaksi mitä tää homma jatkuu, niin käydään korkkaamassa ne tutut Jyväskylän mäet. Niistä on tullut hypättyä tuhansia hyppyjä varmaankin. Ja sit sen jälkeen mä uskoisin olevani valmis Lahden MM-kisoihin. Tästä tulee todella eeppistä settiä. Mä en malta oottaa, että mä saan niitä videoja kasaan. Ja toivottavasti te tykkäätte olla tässä reissussa mukana, tässä projektissa. Mä nappaan tästä puvun messiin, niin sitten vaan lähetään. Se oli Lakko täällä. Mä lähden kohti tornia pikkuhiljaa. Toivottavasti tosiaan tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsitte, niin heittäkää todellakin peukkua. Se on todella tärkeää mulle. Me nähdään sitten ensi videossa. Peace.